lähdin se käyntiin, vaikka täällä on 15 astetta pakkasta. No niin, se olisi tämän viikon perjantaina Pontterin nokka kohti Lohjaa. Siellä on survival-kurssi, Note69in järjestämä kurssi. Mulla on oma Bobi tässä pakattuna. Mä lähden sinne kuvaamaan, mutta kuvausryhmän Olli on täysin valmiina toimintaan ja selviytymään. Ei muuta kuin tsekaatkaa kanavalta, valmista dokumentaatiota on luvassa parin viikon kuluessa.